Tervepä terve. Tää vähän tuolla repsotti. Mä ajattelin ottaa tämän parempaan talteen. Eihän sulla ole mitään sitä vastaa, että mä laitan sinne tilalle oman julisteen. Et ripustele, etkä liimaile mun kaupassa yhtään mitään. No. Mä halusin vaan esitellä sulle mun puolueeni vaaliohjelma. Mulla pitäisi olla vielä jokunen... Mä en ota raiskaajalta mitään vastaan. Anteeksi. Tässä siitä lukee. No tämmöisissä lehdissä nyt lukee kaikenlaista potaskaa. Väität sä